Teemme varmaankin hei nyt sit niin, että kuvataan saman tien. Voi helvetti. Kokonaisuutena niihin. No tykkääkö se Juha niin kohtaista? Tykkää. Sitten voisi jopa kuvaajakäyttö siis ajatella poimivansa, niin kuin jos jompikumpi kuvaa Mariana tiiviimmästä, mä en tiedä miten te kuvaatte, niin kuin ikään kuin ovikello soi ilme. Niin, että vähän reagoida siihen. Niin. Joo, se tulee ihan just. Joo, tässä on joku ihan hirveä. Mitä mä sitten teen? En mä saa sitä täältä mitenkään. Apua, nyt se tulee. Joo, mitä mennä. Ja mä laitan sulle sitten viestiä. Joo, voi ei, se on varmaan ihan hirveä. Tää on mun mielestä niin hauskaa, niin sitä valtavaa aggressio, mutta ei tehdä sitä nyt sitten. Ei tehdä nyt sit toisin. Mun kerran se ei ole nyt niinku... Se ei ole nyt muotia. Mutta niin, musta se on aina parempi, että lanataan niinku kunnolla. Olkaamme hyvät. Tiedätkö, että voi olla possaritalon tiedätkö, että niinku silleen, että niin voi olla että siis joku sellainenkin voi olla välissä, mutta et siitä ei tulisi semmoinen niinku, tiedätkö, että mä löin niinku tähän nyt tänne. Morjes! Täällä oli jotain. Minulla olisi tässä tämmönen avaruusalus, niin liimataan. Annas, kun mä katson piirustuksia tarkemmin. Onko amatööri tän on suunnitellut, missä on kaltevuuskulmat ja lujuuslaskelmat? Käyttötarkoitus on muuttunut matkan varrella ja sitä joudutaan sitten yhdessä vähän tutkimaan ja päivittämään. Kuvattiin pari päivää Villen kanssa noita satomiesketsejä. Saatiin 6 kappaletta tehtyä. Jatketaan keväällä, kuvataan toiset 6 kappaletta tässä Lapinlahden kadulla satolla ja meillä oli ihan hauskaa.